Katos, nyt haukkas tuolla. Aatu. Yljelle. Siinä. Sä näköjään ton, sä notkossa sen mutkan vähän liian leveesti. Ja se vähän haukkaa, niin se on tämän tien. Joo. Menkääs nyt kääntäen. Oi joi, sieltä toinen. Se meni sinne notkoon poikittaa. Ja valuko se ojaan taas se valu. No se jäi sinne ainakin. Sitten on kaksi autoa. Niin.